Moikka, mä oon Emmi. Ja mä oon Meri. Ja me työskennellään Vaasan Settlementillä. Me ei olla koskaan aiemmin Emmin kanssa kuvattu mitään YouTube-videoita, joten tää on meidän ensimmäinen yhteinen ikinä. Minkä takia me sitten päätettiin alkaa kuvaan tämmöisiä videoita? Tämän koronatilanteen aikana pitäisi välttää ihmiskontaktia. Monet tekee etätöitä, koululaiset ja opiskelijat on varmaankin nyt kotona. Ja harrastuksiakaan ei taida nyt kellään olla pyörimässä. Tästä syystä me päätettiin Emmin kanssa lähteä keksimään jotain semmoista toimintaa, jota voi tehdä yksin tai kaverin kanssa tai perheen kesken, sisällä tai ulkona. Tänään me ajattelimme, että me lähdettäisiin ulkoilemaan. Vaasassa on paljon erilaisia patsaita ja muistomerkkejä ympäri kaupunkia. Ja me löydettiin, että Vaasan kaupungin nettisivuilta tästä linkistä löytyy hyvin merkattuna näiden sijainti. Ja vähän lisätietoa ehkä joistakin. Ja tämän kartan avulla voisi esimerkiksi mennä vaikka kaupunkisuunnistamaan, eli etsimään näitä patsaita tämän kartan mukaan. Tänään me ajateltiin Emmin kanssa toteuttaa tällainen patsashaaste. Eli me mennään etsimään näitä patsaita Vaasan kaupungilta ja kuvataan niistä sellainen oma versio. Eli käytännössä näytellään niitä patsaita, mitä me nyt tuolta löydetään. Saa nähdä, mitä tulee. Joo, eiköhän lähdetä. Kyllä. Mut se istuis niinku joku kannonpää tai joku tosi. No joo, tässä oli mun ja Emmin patsashaaste. Nyt me haastetaankin sinut tekemään tää sama perässä. Lähde ulos, valitse joku patsas tai muistomerkki ja tee siitä oma versio. Lisää kuva Facebookiin tai Instagramiin hashtagilla patsashaaste2020. Muistakaa myös kommentoida ja lähettää mulle ja Emmille ideoita meidän seuraaviin tuleviin videoihin. Käykää tykkäämässä myös meidän Facebook- ja Instagram-tileistä. Settlementti Messi. Kysykää kuulolla. Kyllä. Mä en kattonut kameraan äsken, kun mä sanoin, että mä oon Meri. Alusta. Monet tekee etätöitä ja opiskelijat. En osaa taivut sanoa. Ja harrastusmahdollisuudet on kiinni. Lähetän... Ei. Älä lähetä mitään. Ei kun. Me ei olla koskaan Emmin kanssa. kommentoikaa.